Tervetuloa, Laura Huhtasaari. Kysymme sinulta kysymyksiä, joita suomalaiset lapset haluavat tietää. Paljon kiitos ja oikein mukava vastata suomalaisille lapsille. Ensiksi kysymme sinulta ystäväkirjakysymykset, joihin pitää vastata vain yhdellä sanalla. Oletko valmis? Kyllä. Lempiväri? Sininen. Ihanin eläin? Koira. Kivoin harrastus? Pianonsoitto. Suosikkibändi? Eppu Normaali. Lempikouluaine lapsena? Liikunta. Paras piirre toisessa ihmisessä? Kuuntelemisen taito. Paras maa Suomen lisäksi? Sveitsi. Paras asia Suomessa? Luonto. Suomen suurin ongelma? Työttömyys. Miksi olisit hyvä presidentti? Olen isänmaallinen ja haluan ajaa suomalaisten hyvinvointia ja turvallisuutta. Laura Huhtasaari on iloinen ja presidentiksi ehdolla. Maisin sanonut mukava ja fiksu. Oi kun ihana. Niin sinäkin olet mukava ja fiksu. Kiitos. Nyt valitset, kummasta tykkäät enemmän. Koira vai kissa? Koira. Järvi vai meri? Järvi. Uima-allas vai avanto? Avanto. Tabletti vai tietokone? Tabletti. Mökki vai hotelli? Mökki. Suklaa vai salmiakki? Salmiakki. Luistelu vai hiihto? Hiihto. Jääkiekko vai jalkapallo? Jääkiekko. Kirja vai elokuva? Kirja. Kesä vai talvi? Kesä. Auto vai juna? Auto. Liikennät vai vesivärit? Vesivärit. Ja nyt haluamme oppia tuntemaan sinut paremmin. Millainen olit lapsena? Mä olin hyvin sellainen vilkas lapsi ja iloinen ja tutustuin paljon erilaisiin ihmisiin ja juttelin ihan tuntemattomillekin, mutta kuitenkin sillä tavalla kiltti, että tottelin opettajaa. Kiva. Kiva. Kerro joku mukava muisto omasta lapsuudestasi. No mä muistan, että mä tein siihen lähimetsään majan. Ja siitä tuli tosi hieno ja siellä oli kiva leikkiä. Mekin ollaan Sofian kanssa tehty aika monta majan metsää. Niin ollaan. Joo, no niin, joo. Millaisia majoja? No, isoista keteistä. Ja joo. Niin kuin puujuuri, että mistään kettejä siellä syödään. Kerran kun oli syksy tai kesä, niin kun siinä oli just mustikkapensasin vieressä, niin sitten ne oli niinku osa meidän leikkiä, että me niinku leikittiin, että ne olisi niinku ruokaa. Aivan. Joo, no vähän samanlaisia mullakin on ollut. Et metsä on tosi hieno, kun sieltä saa just tehtyä erilaisia juttuja. Ja niistä tulee tosi hienoja niistä majoista. Niin tulee. Joo. Miten suomalaisilla lapsilla mielestäsi menee? No joillain menee todella hyvin, joillain menee kohtuullisesti ja kaikilla ei mene hyvin. Niin. Ja sitten meidän pitää poliitikkoina ja aikuisina ja kavereina pitää huolta kuitenkin, että kaikilla on koulussa kavereita ja hyvä olla, että meidän pitää kaikkien tehdä oma osamme. Niin pitää. Minkälainen on hyvä ystävä? Sellainen luotettava, että voi kertoa salaisuuksia ja semmoinen, joka pitää sun puolta. Mm. Niin on. Munkin mielestä hyvä ystävä on sellainen. Munkin mielestä. Joo, kyllä. Missä olet todella hyvä? No varmaan juoksemisessa, että metsässä mä juoksen tosi lujaa ja kyllä mä myös sitä pienoa ihan kohtuullisesti osaan soittaa. Mäkin soitan pianoa. Aiku kiva. Joo. Monta vuotta sä oot soittanut? Varmaan 3,5, jotain sellaista. Okei, no saatiin aika pitkällä. Se on mukava harrastus. Niin on. Niin on. Mäkin ehkä rupean soittaa pianoa. Aivan, sen käyrätorven lisäksi. Joo. Joo.
Entä missä on parantamisen varaa? No toi venäjän kieli, niin mä lukiossa sitä opiskelin, mutta se ei kauhean hyvin vielä taitu, että mä voisin sitä vähän opiskella lisää. Mikä tekee sinut iloiseksi? No, mun koira ja mun lapset. Ja sitten kun mä näen, että suomalaisilla lapsilla on hyvä olla ja mä näen, kun lapset hymyilee, niin se tekee minutkin onnelliseksi. Entä surulliseksi? No, jos mä näen surullisia lapsia, niin mä tiedän, että niillä ei ole kaikki asiat hyvin, niin sitten itsellekin tulee huoli siitä. Ja sitten siellä taas, jos jollakin ei ole kaveria, että joku jää yksin, niin se on aina tosi surullinen asia. Niin. Milloin nauroit viimeksi? Mä nauran jatkuvasti, musta tuntuu, että mä tosi usein nauran, että varmaan kun mulla on täällä mukana semmoinen kaveri tässä huoneessakin, hänet löytää, niin varmaan hän ei jollekin hyvälle jutulle. Mikä on paras neuvo, minkä olet saanut? Ole oma itsesi, koska kaikki muut on jo varattu. Se on hyvä neuvo. Niin. Joo, kyllä. Teenkin kannattaa vaan olla koko ajan oma itsenne. Niin. Te olette parhaita olemaan oma itsenne. Niin. Mistä olet kiitollinen? Omista lapsista. Mulla on 2 tyttöä. Heistä mä olen tosi kiitollinen. Mitä kovin moni ei tiedä sinusta? Et mä tykkään semmoisesta televisiosarjasta, mikä on tosi vanha. Pulmuset, Married with Children. Mä tykkään siitä sarjasta, se on musta tosi hauska. May I ask you a question in English? Yes. What should a child do if they want to be a president when they grow up? They should have the courage to be yourself and of course ambition to change the world, that it could be a better place. And I love your pronunciation. You're very good in English. Thank you. You're welcome. Kysyin juuri Laura Huhtasaarelta, että mitä lapsen pitäisi tehdä, jos hän haluaa olla isona presidentti. Ja Laura Huhtasaari vastasi näin. Kannattaa olla rohkeasti oma itsensä ja halu muuttaa maailmaa. Kiitos haastattelusta. Kiitos. No, kiitos teille molemmille. Ja me ollaan piirretty sulle tällainen piirustus. Oi meistä. Että ihana. Tässä on minä keskellä. Sitten tässä on Sofia ja Elina. Ja sitten tässä on pilvet, jotka hymyilee. Ja sitten auringolla on aurinkolasit. Ihanan luovaa. Ja sitten onko tämä omenapuu? Joo. Aivan, mä tykkään omenapuista. Ja kukkia, mä tykkään niistäkin. Tämä on tosi hieno. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Kiitos haastattelusta. Kiitos teille.